Suomella menee monen mittarin mukaan mainiosti, mutta elinkeinoelämä vaatii lisää uudistuksia, lisää kilpailukykyä. Perikatokin on kuulemma ihan nurkan takana. Miltä näyttää suomalaisen teollisuuden tulevaisuus? Nokian pääjohtaja, elinkeinoelämän valtuuskunnan puheenjohtaja Jorma Ollila täällä A-plussassa illalla. Ylen nettisivuilta luet tuoreet uutiset vuoden jokaisena päivänä. Koko Suomesta ja ympäri maailmaa. Useista eri aiheista. Euroopan keskuspankki varoittaa... Nobelin